pyöis punaiset posket. Tulee. Ei ole takeita, mutta toivotaan, että toimii. Nyt siis vaalennetaan mun kulmat tolle. Niinkö? Eikö? Kyllä. Yritetään. Yritetään. Tää siis tekee ihan niin kuin melkein jopa valkeeksi. Okei. Okay. Onko se Kim Kardashian, joka aloitti tämän pelleiden? En mä sano. Tää on tullut tosi pitkään, mutta sit sehän tulee semmosina niin kuin sysäyksinä, että ihmiset innostuu. Nyt se näyttää hauskaa. Se on jännä, koska mä ajattelin, että se jotenkin No Saimi Hoijerina on ollut varmaan vieläkin, että ei ole kulmakarvoja niin kuin ollenkaan. Ja se on muista hauskan näköistä, mutta olin niin kuin ajatellut, että ei korostu, että silmät jäisi jotenkin niin kuin katoisi kokonaan päästä, mutta se on melkein päinvastoin, nyt ei ole mitään ripsaria eikä mitään, niin ne korostuu. Niin no. Siis mä jopa tässä niin kuin pohdin, että pitäisikö mennä niin kuin yksi kuva ilman ripsaria. Niin. Joo, kyllä ne silmät vielä siellä päässä on. WhatsApp. Mun on kavereita. Karva pois. Tiskiin. Anna olla vielä karvan päällä, että otetaan tässä muutamia tämmösiä, katsotaan mistä täällä. Missä me lähdetään? Sulla on vähän kotaa sitä ikkunapokaa taas esiin jotenkin. Jotenkin niin kuin näin. Toihan on ihan hauska toi. Tämä on niin hauska tämä ekalut, koska siis mun idea tuli, kun mä katsoin sitä Viking-sarjaa, että mä haluan vaalakulmat ja sehän toi menee ihan hyvin. Mitä tapahtuu? Nyt puretaan tämä kampaus pois. Sitten aletaan tekemään sitä lehtihommaa. Niin mitä me tänään siis tehdään on, että me kuvataan uusia portfoliokuvia. What are we doing? Joo, sitä tehdään ei niin kuin näkyy, niin mulla on hiukset kutrit vaalentunut aika mukavasti. Ja myös kulmat. Näkyykö niitä? Ei melkein ollenkaan, koska ne on niin vaaleet. Ja me vähän tehostettiin vielä sitä kulmien vaaleutta tuossa aikaisemmin. Jenspa laittoi siihen vähän lisää. Jotain tatinaa, mikä teki niistä vaalemmat. Mä en tiedä, mitä se oli. Mut jotain. Tämä on ehkä mun mielestä niin kuin kuvausten, stillikuvausten ja livekuvausten suurempi ero. Ja kun tekee stilleen, niin on aina paljon paremmin aikaa. Mm. Sitten miettii, että kun on ollut, niin, kun tekee jo liikkuvaa kuvaa, niin on aika paljon hektisempi niin kuin vaikka tuolla. Mulla on pulla pitkä päässä. Mm. Näyttää hyvältä. Tuossa spekuloin, että mitenköhän monta tuntia menee yhteensä kaikki ne suunnitteluinen päivineen näiden kuvien niin kuin, tai jotain paljon niin kuin on yhteensä työtunteja kertynyt, kun tehdään yksi setti tällaisia kuvia, mitä tänään kuvataan. Varmaan paljon, kun on kuvaaja ja maskeeraaja ja sitten minä ja sitten on vielä valomies, niin kaikki suunnittelut ja vaatteiden haut ja lisäsuunnittelut ja jälkikäsittelyt ja kaikkea. Plus kuvauspäivä. Mutta jokaisen sekunnin arvoinen ehdottomasti. Se on sitä valokuvaa. Vaikka meidät karppaa, joo. Ei lähdetty ujostelemaan tällä vikalla luukella. Ei. Kunnolla maaliin. Ennen meidän verit kuvaajarit. Joo, on parempia verit kuvaajarit. Se pätee kaikessa elämässä.